Waste-to-Energy-laitoksen ostaja on siis Somalimaassa sijaitseva Burkon kunta, joka toimii tässä tapauksessa yhteistyössä paikallisen sähkölaitoksen kanssa. Laitoksen toimittaja on Voima Corporation, joka vastaa erikseen sovittavilta osin hankkeen suunnittelusta ja toteutuksesta. Voima tuottaa palvelun ja kunta suorittaa sitä koskevat maksut. Lisäksi meillä on alustava valmius saada hankkeeseen mukaan valmiin laitoksen toimintaa operoiva kansainvälinen energia-alan yhtiö. Mikäli tällaista lisätoimijaa tarvitaan, meillä on tieto siitä, että tämä taho voi myös osallistua hankkeen rahoituksen toteuttamiseen. Ja tarpeen mukaan hankkeeseen osallistuu tietenkin muitakin kolmansia toimijoita, kuten epäilemättä Tana Oy. Hankkeeseen liittyy huomattavia jätteen käsittelyä ja alueen infrastruktuuria koskevia toimenpiteitä. Näiden töiden laajuus tarkentuu hankkeen suunnittelun yhteydessä. Kyse on joka tapauksessa lisäinvestoinneista, jotka kasvattavat merkittävästi hankkeen kokonaisbudjettia. Lähtökohtana on se, että ostaja vastaa hankkeen rahoituksesta. Suoran oman rahoitusosuuden lisäksi tämä koostuu toisaalta paikallisista investoinneista ja toisaalta kehitysavun luonteisesta taloudellisesta tuesta. Yksin USAID toimittaa Somalian alueelle suoraa taloudellista tukea vuosittain 400-500 miljoonaa euroa, Maailmanpankki 300-400 miljoonaa ja EUkin noin 360 miljoonaa euroa. Somalia ja Somalimaa ovat vuosi vuodelta eniten avustuksia saavien maiden listalla Afrikassa ja koko maailmassa. Ja kun hakijana on uskottava taho ja hakemus koskee jätehuoltoa, ilmastonsuojelua ja ekologisen energian tuotantoa, rahoituksen osalta, kunhan se hyvin organisoidaan, ei ole odotettavissa suurempia ongelmia. Tämän lisäksi Somalimaahan liittyy se erikoisuus, että sähkön hinta on siellä yksi maailman korkeimmista. Se on vaihdellut noin 50 sentin ja runsaan euron 2,5 per kilowattitunti viimeiset 30 vuotta. Tämä antaa hankkeelle varsin poikkeuksellisen luonteen suhteessa tyypillisiin afrikkalaisiin kehityshankkeisiin. Asetelma on tältä osin jopa haastava, koska avustusrahan saamiseksi hanke ei ehkä saisi näyttää liian tuottoisalta. Budjetointiin liittyy toinenkin erityispiirre. Useastakin syystä rahoituslaskelma tulee laatia väljemmäksi kuin mitä suorat kululaskelmat antavat tulokseksi. Paikallisiin olosuhteisiin liittyy huomattavasti enemmän yleistä epävarmuutta kuin meillä Euroopassa, ja vakiintuneen tavan mukaan hankkeeseen liittyviä erinäisiä henkilökohtaisia intressejäkään ei voida kokonaan sivuuttaa. Ostajan taholta on viestitetty meille, että laitosta koskevan esisopimuksen allekirjoittamisen jälkeen he sijoittavat hankkeen suunnitteluvaiheeseen 300 000 euroa. Ehdotuksemme mukaan tämä investointi tapahtuisi osaksi ostajatahon omalla riskillä. Jos siis hanketta ei jostakin Voima Corporationista riippumattomasta syystä voitaisikaan toteuttaa, ostajalla ei ole oikeutta saada tätä suoritusta palautetuksi. Burkon pormestarin toiveena on kuitenkin, että myös kunnan taloudellista intressiä suojellaan ja riskiä hallinnoidaan ainakin johonkin mittaan. Tämä voisi tapahtua esimerkiksi siten, että hanketta johtava Voima Corporation hakee suunnitteluvaiheeseen FinPartnership-avustuksen. Ja erikseen sovittava osa tästä avustuksena saatavasta suorituksesta korvamerkittäisiin kattamaan ostajan tekemää suoritusta. Kunnan johto on tietoinen siitä, että 100% vakuutta se ei voi investoinnilleen saada, vaan hankkeen käynnistämisvaiheessa Burkon kunta on juuri se taho, joka kantaa taloudellisen riskin ja ottaa ensimmäisen askeleen koskien toimintojen rahoittamista. Ja kuten edellä jo viitattiin, Suomesta on Somalimaahan vireillä useita muitakin hankkeita, joissa olemme joiltain osin mukana. Jätehuollon kehittämistarpeet ovat tietenkin mittavat, ja jätteenpolttolaitoksen lisäksi yhteistyökumppanimme odottaa FinPartnership-päätöstä lähiviikkoina koskien kannettavia aurinkopaneeliyksiköitä. Näiden ohella kehitteillä on Suomen ja Somalimaan välinen koulutusyhteistyö, erityisesti energiasektorin osalta.
Mainittakoon myös tässä, että Somalimaa, johon mielenkiintomme kohdistuu, on yhteiskunnallisesti ja poliittisesti huomattavasti vakaampi valtio kuin Mogadishun Somalia, jonka kehitystä eri klaanien välinen väkivalta edelleen kovasti vaikeuttaa. Mitä vielä tulee Waste-to-Energy-laitoksiin, neuvottelut on käynnistetty myös Somalimaan pääkaupungin Hargeisan ja satamakaupungin Berberan johdon kanssa, ja on erittäin todennäköistä, että näissä kohteissa laitoshankkeet voidaan käynnistää varsin nopeasti sen jälkeen, kun Purkon pilottihankkeesta saadaan päätös. Ottaen huomioon alueella vallitseva erittäin korkea sähkön hintataso, alan markkinatilanne vaikuttaa lukuisista teknisistä ja kulttuurisista haasteista huolimatta erinomaiselta.